Ja näin. Eli matematiikkaa yksikön muunnosten perusjuttuja käydään nyt läpi. Eli puhutaanpa sitten massan yksiköistä, pituuden yksiköistä tai tilavuuden yksiköistä, niin nämä samat jutut pätee mihinkä niistä tahansa. Meillä Suomessahan on käytössä tämmöinen kymmenjärjestelmä, ja siinä aina yksi isompi yksikkö, esimerkiksi desimetrit, niin sisältää aina 10 pienempää yksikköä, eli tässä tapauksessa senttimetrejä. Eli siis yksi desimetri on 10 senttimetriä. Ja tästä voidaan nyt pompata sitten seuraavaan juttuun, eli alakoulussa desimaaliluvuista käytetään kymmenesosia, eli pilkun jälkeen heti seuraava luku oikealla on kymmenesosa. Sitten tulee sadasosat. Silloin me huomataan, että täällä on pilkun jälkeen kymmenesosat nollilla ja sadasosia löytyy täältä yksi. Ja sitten tuhannesosat. Pilkun jälkeen meillä on siellä kymmenesosat, sadasosat ja tuolta löytyy yksi tuhannesosa. Eli aina kun mennään pienempään päin, kymmenesosista sadasosiin ja tuhannesosiin, niin pilkku siirtyy aina vasemmalle päin. Eli siis zoomataan pikkusen tuosta kauemmas ja sitten taas lähemmäs. Näin. Eli siis kun muutetaan suuremmasta yksiköstä pienempään yksikköön, pilkku siirtyy aina oikealle päin. Eli esimerkiksi meillä on täällä 2,4 desimetriä. Se on sama kuin 24,0 senttimetriä. Eli huomaat, että täällä on tämä hieno nuoli. Tuolta löytyy pilkku kakkosen ja nelosen välistä. Ja nyt kun se on muutettu sitten yhden pienemmäksi yksiköksi, eli senttimetreiksi, pilkku onkin hypännyt yhden pykälän oikealle, eli tuota kakkosen ja nelosen välistä tuonne nelosen ja nollan väliin. Ja tämä kaikki tietenkin menee sitten päinvastoin, kun siirrytään pienemmästä yksiköstä suurempaan. Eli silloin pilkku siirtyy vasemmalle aina. Eli esimerkiksi meillä on 240 mm, niin se on sama kuin 24,0 senttimetriä. Eli aina sitä pilkkua ei siellä välttämättä näy täällä näin, mutta siellä se on kuitenkin. Eli nyt pilkku siis siirtyy vasemmalle täältä tänne. Eli siis tämmöinen pikku esitys yksikön muunnoksista. Toivottavasti tästä on jotakin apua.